Terve kaikki ihmiset, tää on mun uusi kanava, koska mun vanha kanavan sisältö ei enää kelvannut kellekään, joten mä teen nyt uuden kanavan. Ja siis, jos joku kysyy, että miksi mä teen uuden kanavan, johtuu siitä, koska mun puhelimessa on pieni jälki, joka onkin jotain, mutta siis, niin siitä mun vanhan kanavan sisällöstä oli menty kertoa, joka oli vaan Sims-videoita ja näin edespäin pois. Ja mä mainitsin joissain ehkä vähän niin kuin liiankin paljon kavereiden nimiä, vaikka ne ei edes olisi niitä kavereiden nimeä. Esim. Vaikkapa nyt, tää ei ole nyt sen oikean henkilön nimi, kenestä mä puhun. Vaikka Pertti Huhtala, joka on meidän luokalla, joka ei oikeasti ole meidän luokalla. Mutta siis niin, ei sellaisesta välttämättä tarvitsi mennä niinku kertoa opelle, että mä joudun siitä keskusteluun, koska se ei ole todellakaan kivaa. Mutta mä poistan tämän videon ja sitten mä kuitenkin rupean tekemään jotain aloitusvlogia.